No niin, rupeaa olemaan kello 12. Otellaan vielä ihan hetki. Hetki ennen kuin aloitellaan. Joo. Elikkä kuten olen tuohon chattiin kirjoittanut, niin sinne voi jättää kysymyksiä. Viive on noin 20 sekuntia, että ihan heti ei tule vastausta siihen. Tämä tallennetaan. Tästä tulee jälkitallenne katsottavaksi. Laittakaa chattiin, jos mikki kuuluu liian huonosti tai jotain muuta vastaavaa. Heti kun tulee kysymyksiä aiheesta, kun aiheesta mieluiten tuo Microsoft Education ja vielä Teamsi, niin niihin löytyy sitten vastauksia. Mutta joo, itse asiaan. Elikkä kohta rupeaa olemaan lomat vietetty ja koulu alkaa taas ja Teamsin käyttö ei ole varmaan ihan kokonaan ohitettu kouluissa. Sitä saatetaan käyttää vielä paljonkin, vaikka sun mihinkä. Ja nyt olisi sitten vähän tarkoitus katsoa, että minkälaisia päivityksiä on kesän aikana tullut. Niitä ei ole paljon tullut, mutta on niitä jotakin. Elikkä, taas tuosta toi Teams auki. Tässä mulla on demotuspaikka, missä pystyy testailemaan näitä. Aloitetaan sitten ihan, mennään tämmöisen kuin Microsoftilla on tämmöinen nettisivu, mihin se listaa aina, mihinkä tulee noita päivityksiä, että mitä on tehty Teamsiin ja niin poispäin. Mä voisin itse asiassa vaikka kirjoittaa sen tuohon chattiin. Noin, opetellaan kirjoittamaan. Tuommoisen kun kirjoittaa Googleen, what's new on Teams, niin sen jälkeen tulee ensimmäinen linkki, se on Microsoftin oma kotisivu. Sinne päivittyy aina tiedot heti, kun ne on julkisesti kaikilla saatavilla. Eli mennään sen sivuston mukaisesti. Eli kesäkuussa ollaan tällä hetkellä, eli siellä nostettiin toi ryhmächatin koko 250. Sitä nostettiin vähän just tämän takia, kun tuli tämä korona-aika, niin nyt mahtuu sitten entistä enemmän Teamsia chattailemaan ja laittelemaan viestejä. Mitäs muuta? No taustakuvien muokkaus. Se on ollut hitti kaikilla. Se on nykyään mahdollista nyt ihan joka laitteella, tietokoneella totta kai. Niin saat omia taustoja laitettua sinne tai valittua sitten siitä valmiista kuvaa kavalkaadista, minkä sitten itse tahdot. Sitten, mitäs muuta? No tämä Teams Free, eli sehän oli semmoinen, että enää ei tarvitse käyttää näitä koulun kautta kunnan tunnuksia, että pääsee käyttämään tuota Teamsia. Mutta siinä on semmoinen pieni rajaus, eli sitä pitää käyttää puhelimella tai tabletilla. Eli se operaatio menee kiteytettynä niin, että sä rekisteröit tuolla Teamsissa. Katsotaan, jos me tuosta vaikka otettaisiin kuulen. Tehdään semmoinen. Niin miltä se näyttää. Tuosta kun katsotaan. Eli Microsoft Teams, tämmöinen nettisivusto, missä voit sitten rekisteröidä sen oman Outlookin, Hotmailin tai mikä sitten ikinä onkaan. Täältä löytyy tämä kohta, eli voit nyt määrittää kokouksia maksuttomassa Teams-versiossa, eli rekisteröidy maksutta. Ja siellä on tullut kysymys. Vastaan ihan kohta tuohon kysymykseen, Helsingin kaupunki. Eli täältä sitten, kun pääsisit
eteenpäin, jos sulla olisi se Outlook, mulla nyt on tähän tunnukseen kytketty tämä mun työtunnus, niin en mene siitä sen pitemmälle. Mutta tossa tosiaan, kun rekisteröit oman Outlookin, Hotmailin tai minkä tahansa, niin sieltä sitten saat aktivoitua itsellesi ilmaisen Teamsin, sen jälkeen sillä tunnuksella pääset sitten Androidilla tai Applen laitteilla kirjautumaan Teamsiin ilman koulun tai kunnan tunnusta. Ja sen jälkeen sitten sä voit lisätä kavereita sinne, jos haluat, niin pääsette chattailemaan ja vaihtelemaan kuulumisia. Kysymys oli, mikä on Microsoft Education, eli opetuspuolen opetuspuolen Teamsi. Pääpointti on täällä niinku opetuspuolella, eli täällä on tämä luokan muistikirja, sitten on tehtävät osio ja arvosanat osio. Semmonen on se. Sitten jatketaan. Kirjoita vaan tarkemmin, jos haluat vielä tarkempaa vastausta tuohon kysymykseen, niin vastataan mielellään. Sitten mitäs täällä on muuta tullut? No sitten kesäkuun lopussa tuli vielä päivitys, että kokouksiin mahtuu 300 henkeä, eli vieläkin nostettiin sitä määrää, että pääsee sinne mahdollisimman moniin sitten kokouksiin. Nämä muut on sitten taas tähän koulu- ja normipuolen päivityksiin. Tämä ei koske tätä Teams Freeta. Mitäs täällä on muuta? No sitten heinäkuuhun, kun päästiin, niin näin etsit helposti kanavasta tai tiimistä. Eli kun painat Ctrl F, niin päästään tänne ylälaitaan. Jos et ole käyttänyt tätä ylävalikkoa, niin täällä on vaikka sun mitä. Eli täältä kun laitetaan tuommoinen kenoviiva, niin täältä pääsee sitten etsimään. Täällä on tämmöisiä pikavalikoita. Näihin kannattaa tutustua. Täällä on vaikka sun mitä nämä. Helpottaa ja nopeuttaa Teamsin käyttöä aika paljon, kun käy läpi vähän, että mitä tapahtuu mistäkin ja niin poispäin. Näistä on mulla YouTube-videoita tehty aiheesta kuin aiheesta. Niitä löytyy tuolta Office 365 opetuksesta. Oppimassa ja opetuksessa sivullani, ja siellä on monien muidenkin hienoja ohjeita. Sieltä pystyy lukemaan lisää ja kysymään lisää. Siellä vastataan kyllä ihan aamusta iltaan. Siellä on kohta lähemmäs 10 000 henkeä. Siellä on viisaita ihmisiä laidasta laitaan eri aloilta. Sitten mitäs muuta. Sitten mennään heinäkuun 17. päivä, eli sitten voi synkronoida tiedostot tuohon omaan OneDriveen. Eli mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, eli kun meet mihin tahansa tiimiin tai kanavaan, niin sitten kun sulla on täällä tämä tiedostopaikka, sitten kun se tuosta latailee, niin sitten mitä ikänään sulla on täällä tiedostopaikkaan ladattu, niin sen jälkeen kun sä painat tuosta synkronoin napista, niin sen jälkeen se aukaisee sun oman OneDriven koneelle, niin sä pystyt ottamaan backupia sieltä itsellesi, jos näin tahdot. Se ei ole pakollista. Mitäs muuta? Sitten jatketaan eteenpäin. No joo, tämä, eli tästä laitoinkin jo Facebook-ryhmää eilen vai toissapäivänä, kun se oli, eli kokousnappi on siirtynyt tuonne oikeaan ylälaitaan, kuten näkyy täällä. Täältä löytyy helposti kokouksen järjestämisnappi, se on joko kanavalla tai tiimissä. Täältä pääset joko ajoittamaan tai järjestämään sen kokouksen. Sitten täällä on kanavatietoja, jos haluat, ja mitä täällä on tapahtunut. Eli päivitykset, jos joku muu tekee siihen kanavalle jotain, niin täältä voi katsoa helposti, että jaha, tuo lisäs ton ja tuo lisäs tuon. Ja täältä löytyy sitten perus nämä kanava-ilmoitukset, mitä voi säätää. Niitä kannattaa katella, jos haluat. Sitten SharePoint, sähköpostiosoite kanavalla ja kanavahallinta. Mutta täällä on tosiaan tämä järjestä kokous nyt. Tuosta kun painetaan,
Nyt ei tietenkään kamera näy, kun se on tässä striimissä, niin otetaan kamera pois. Kunhan se nyt haluaa siitä mennä. Noin. Tuosta noin. Tässä on tämä perus kokouspaikka. Täällä on laidassa nämä käyttöoikeudet ja lataa osallistumisluettelot ja täällä on tutut paikat, kopioin liittymistiedot ja niin poispäin. Tää ei ole paljon muuttunut. Täällä on kolmen pisteen takana on live-tekstitykset, enkuks jos haluaa, taustatehosteet totta kai sitten tuolle sun videolle, jos haluat laittaa, että jos taustalla näkyy jotain, mitä et halua, että näkyisi, niin se sumentaa sen taustan ja jättää sut vaan siihen näkyville. Sitten mitäs tässä on muuta? No voit nauhoittaa, se menee sitten tuonne striimipuolelle. Sitten täällä on laiteasetukset, missä voit säätää totta kai näitä laitteita ja mitenkä ne näkyy ja mitenkä ei näy. Semmonen on siellä. Sitten tosta kun painetaan, mennään takaisin tiimeihin. Noin se pomppaa tuo kokous tonne. Sitten kun me painetaankin tuolta kalenterista, kunhan tää nyt latailee tästä. Noin. Niin sä pystyt siirtämään tätä sun kokousikkunaa mihinkä haluat itse, niin se on vähän niin kuin alta pois, jos teet kokouksen aikana jotakin muuta. Tää on ihan kätevä systeemi. Sitten kalenteri on kalenteri, se on vanha tuttu. Ei siihen ei ole tullut mitään erikoisempaa. Tai no, katsotaanpas täältä. Tuonne kun mennään. Tosta noin. Nämä on kuvassa laitettu nyt, niin näkee tän, mitä tänne on tullut. Eli tämä tarkoittaa sitä, eli kun olet tehnyt kalenterissa sen kokouksen, eli ajoittanut sen johonkin tiettyyn juttuun ja olet siihen tehnyt säädöt valmiiksi, niin sitten kun sä menet uudestaan siihen sun kokoukseen sieltä kalenterista, niin sieltä löytyy tämmöinen paikka, kun ketkä voi ohittaa odotustilan, vain minä. Eli tämä tarkoittaa sitä, että opetuspuolella, eli täällä Education Teamsissä, niin sä pystyt määräämään, että vain sinä pääset odotustila ohite, eli kun sä oot opettaja tai apuopettaja, kuka sitten ikinä ootkaan, niin ne oppilaat ottaa kiltisti siinä odotustilassa, ennen kuin sä tuut ne sinne päästämään. Ja se näyttää tältä, eli kun kokous alkaa, ilmoitamme muille, että odotat odotustilassa. Tämä ruutu on siis opiskelijan näkymä, kun on laitettu päälle tuo, että kukaan muu ei pääse sinne muuta kuin opettaja. Semmonen on se. Sitten koska meillä täällä muuta. No tossa se nyt on melkein olikin. Uusimmat uutuudet. Tossa on hyvä kysymys, mikä on Microsoft Teams? Se on alusta. Alusta mihinkä voi tulla oppilaat, opettajat, henkilökunnan jäsenet, työjäsenet, pomot, pomojen alaiset. Nykyään voi tulla perhe. Se on vaikka mitä. Sille ei ole tarkkaa määritelmää, mikä se on. Se kokoaa ihmiset yhteen paikkaan aiheesta kuin aiheesta riippuu. Sitten tässä meillä on muuta vielä. No, mitä meillä on tulossa? No, ehkä suuri on tämä Together Mode, kunhan se lataa tuon kuvan tuosta. Elikkä nyt saisi niinku ton verran, elikkä 7x7 ruudun, joka ikisen kaverin video tulisi tuohon näkyviin. Ja sitten sitä voit säätää mielessä mukaan, eli olisiko se sitten tuolla auditoriossa vai näyttäisikö se tältä. Se sitten pienenee totta kai sitä mukaan, kun porukka vähenee tai porukka pistää videota pois päältä. Sitten kuten näkyy tuossa oikeassa ylälaidassa on nuo säätönamikat kokouksen aikana, kun ne aikaisemmin on ollut tuolla alhaalla.
Tämä päivitys on tulossa. En tiedä vielä milloin rollout on käynnistynyt, mutta siinä hetki kestää ennen kuin se kaikkialle on tullut. Semmonen. Siinäpä ne nyt oli Teamsista tärkeimmät ja uusimmat päivitykset. Kysykää chattiin. Nyt on hyvä mahdollisuus kysyä. Jos tulee jotakin mieleen. Mikä on Office 365? No, se on pilvipalvelu muotoon paketoitu Word, Excel, PowerPoint ja 100 muuta erittäin hyvää ohjelmistoa. Sillä voi tehdä töitä ja vaikka sun mitä. Näkyykö osallistujien nimet, yhteystiedot aina, voiko ne jotenkin piilottaa esim. Tietosuojaopiskelija? Joo, yleensä jos varmaan tarkoitat Pertti Pyhtilä tota noin niin kun kutsut muita opiskelijoita kokoukseen, jotka ei ole tota noin niin tuolla sun tenantissa, eli siinä sun omassa kouluympäristössä tai työympäristössä, niin siellä näkyy se nimi, minkä sä itse laitat siihen. Ja missä oli se odotushuoneasetus? No sehän löytyy täältä, eli kalenteri, sitten kun painetaan tosta. Eli kalenterista pitää mennä Jukka tota noin niin, uudestaan sinne sun tota noin, niin kokousasetuksiin, ja sitten kun sä painat tuosta kokousasetukset, se menee nettisivulle, mä en nyt tota paina, eli silloin päästään tänne, odota kokoukseen, ja sitten se näyttää tältä. Muuten tämä on samalla tavalla kuin ennenkin, eli tota noin, niin voit säätää, ketkä voi esittää, siinä voi sitten vähän rajata sitä, että jos on meneviä oppilaita, niin saat sitten vähän rauhoiteltua niitä, kun tuosta pistät tuon esitysoikeuden vaan opettajalle itselleen. Mutta näitäkin pystyy säätämään sitten tuota esitysoikeutta siellä kokouksen aikana, ja jos sitten haluaa, että muutkin esittää. Semmonen. Mitäs muuta? Kysykää vaan, jos tulee jotain mieleen. Tosiaankin 20 sekuntia on se viive, että hetken kestää, ennen kuin se tulee tuohon chattiin. Microsoft 365 on sama kuin Office 365. Sama hyvä pilvipalvelu. Siinäpä ne oli sitten, tota noin, jos ei ole kysymyksiä sen enempää tällä kertaa. Katsotaan, jos nyt tässä syksyn aikana taas ruvetaan pitämään näitä live-lähetyksiä kerta kuussa, kerran viikkoon. Katsotaan, miten se onnistuu, saiko kokouksen osallistujat jostain tulostettua listana. Eli sehän löytyi täältä kokouksesta, sitten kun on se kokous pidetty, no mulla ei nyt tässä ole niitä, mulla ei ole henkilöitä siellä kokouksessa, eli kun sä järjestät kokouksen, tämä siis Sannalle, eli järjestä kokous. Täältä löytyy kolme pistettä, lataa osallistumisluettelo. Sieltä löytyy se. Se on niin helppo tehdä tuolta. Katson tässä samalla vielä, oliko tänne puhelinpuolelle tullut jotain päivityksiä. No isompana puhelinpuolelle totta kai tuo Teams ilmainen puhelimiin. Siinä nyt ei sen kummempaa.
Joo. Ei kai siinä. Jos ei ole niin kysymyksiä sen enempää, niin onhan siellä, onhan siellä. Heti tuli kun. Miten saa tuolta 15 pois opetuspuolella järjestetyt huomautukset, niin piti jäämisen lisäksi opettajan toinen opettaja tiimiin. Kaikkea ei saa pois. Se on valitettavaa. Valitettavaa, että ei saa pois. Nämä on vaan tiedoksi, että muut näkevät sitten, mitä täällä on tehty. Admin puolelta, eli admin centeristä saa jotakin pois, mutta se on sitten taas noita ylläpitäjien hommia. Täällä nyt sitten, kun on general-palaveri päättyy, niin se on tiedoksi jätetty sinne. Kuten näet, olen tämän sivuston anteeksi, siis ton tiimin ylläpitäjä, eli pitäisi pystyä poistamaan, mutta nämä jää tänne. Ja tämä on hyvä, että nämä jää tänne omasta mielestäni. On just se, että tietää, mitä on tapahtunut täällä tiimissä. Pystyy katsomaan, että ja joku on pitänyt kokouksen, joku on viestitellyt täällä. Ja tämä on myös, jos että tapahtuu jotain erikoista, että joku kirjoittelee vähän, mitä ei saisi sinne kirjoitella, niin nekin myös sitten jää sinne. Tallenne tulee kyllä. Täyttä totta. Mikä on Microsoft Outlook? Sähköpostiohjelmisto. Erittäin hyvä sellainen. Semmonen. Otetaan vielä kysymyksiä, jos löytyisi. Jos löytyisi, niin vastaillaan niihin. Ja tosiaankin tuolla Facebookissa on Office 365 opetuksessa ja oppimisessa. Jos ette ole vielä siellä ryhmässä, niin tervetuloa sinne. Siellä on kohta yli 10 000, ei ihan 10 000 vielä, mutta monta tuhatta viisasta henkilöä, jotka tietää tästä aiheesta paljon. Paljon, paljon. Sieltä saa apua melkein aamusta iltaa. Riippuen mihin aikaa haluaa itse töitä tehdä. Joo, jos ei ole nyt niin enempää kysymyksiä, niin ruvetaan lopettelemaan. Tämä oli tämmöinen läpikäynti näistä päivityksistä. Jatketaan siellä Office-ryhmässä kohti uutta lukuvuotta ja jos tulee ongelmia, niin ei muuta kuin Office-ryhmään ja sinne esittelemään kysymyksiä, niin sieltä myös ne vastaukset tulee. Ei muuta kuin kiitoksia tästä ja hyvää päivän jatkoa.